Hyvää iltaa kaikille. Nyt käsissäni on helekutin kova lätty. Ja tämä on uusinta painos, joka on julkaistu eilen. Ja yhtye on Suomen kovin heavy bandi. Sentenced. Ja kyseessä on uusinta painos live-levy Buried Alive. 2006 julkaistu, nauhoitettu vuonna 2005 Oulussa Klubteatrialla. Ja ikävä kyllä ei tullut oltua tällä keikalla. Ja sitten on vielä noloa sanoa, että en ole kertakaan, tai en nähnyt kertaakaan yhtyettä livenä. Ja hävettä. Että jostain syystä ei vaan tullut keikalle päästyä. Että oli aika paljon muitakin harrastuksia nuihin aikoihin. Enkä tarkoita viinanjuotiharrastuksia, että ihan oikeita urheiluharrastuksia, että sitä oli aina muualla eikä keikalla. Mutta kova bändi oli Sentenced jo edelleen, vaikka ei toiminnassa ole. Ja Miika Tenkula haualla on tullut käytyä kumminkin, että jos keikalla ei ole tullut käytyä, niin Miika Tenkula haualla on tullut käytyä Muhoksella, että kannattaa käydä, jos ohikulkissa siellä päin liikkuu. Siellä on haatapaikka Tenkulalla. Jep, eli Buried Alive. 3 LP:n jutska on nyt tässä. Ja vain, no sen verran voi jo mainostaa, levykauppa X:stä saa tätä. Orange Vinyl. Oranssi vinylit ja 3 kappaletta. Ja tosiaan, joka ei ole ennen kuullut Sentencedia, niin se on aika iso aukko sivistyksessä. Suomen kautta aikain kovin heavy bändi. Kyllä. Tästä aiemmin tullut. Olikohan vuosi 2010, semmoinen 500 kappaleen vinyli painos. Ja nyt käsissäni oranssi vinyylit, 300 kappaletta painettu tällä värillä. Ja oliko mustaa väriä 700. Ja vain levykappa X:stä, mainostetaan vielä. Lipposen levy ja kasetti on tämä levymerkki tässä. Eli tosiaan lokakuun 1. päivä 2005 nauhoitettu Klubteatrialla Oulu. No niin, katsotaan näitä levyjä. Eli tämmöiset oli nämä. Ja hienot on sisäpussi. Aloitetaan vaikka tuosta. Ja on nätti. Aivan mahtava väri. Kyllä passoo kuunnella. Sentenced, Suomen kovin heavy-yhtye. Ja tämä on yhtyen ainut live-levy, jos muista oikein. Ei tainnut olla muita. Ja tämä on helvetin hyvä live. Aivan mahtava live. Orange Vinyl. Joo, siinä taitaa tässä etiketissä jotta lintuja olla. Näkyykö se sinne? Joo.
Mitenköpä minä näyttelen näitä? Noinpäin. Buried alive! Semmoista. 3 oranssia vinyyliä. 300 kappaleen painos. Ja tykkään tästä, että nämä on eri sävyiset nämä sisäpussit. Tää ihan näyttää näin. On näti. Ja itse aloin kuuntelemaan yhtyettä Sentenced, niin silloin kun Amok ilmestyi 1995. Että silloin rupesin kuuntelemaan. Ja aivan mahtava levy on Amok 1995. Ja tässä on paljon kappaleita. Aivan mahtavaa settiä. Funeral intro. Sillä lähtee keikka liikenteessä. Neverlasting. Kova kappale. Bleed. The rain comes falling down. Everfrost. Sun will shine. Dead moon rising. Kovia kappaleita. The suicider. Excuse me while I kill myself. Helikutin kova kappale. The war ain't over. Nepente. Kova kappale. News. No one tear. Hieno kappale. Frown together. Cross my heart and hope to die. Kovia kappaleita. Ja itselle tärkein kappale tällä live-lätyllä keikalla on tuo viimeinen kappale. End of the road. Aivan mahtava live-veto. Ja tämä on livenä parempi kuin studiona. Aivan mahtava kappale. End of the road. Että tämmöisiä kappaleita täällä on. Ja tällä keikallahan esiintyy Ville Laihiala, Miika Tenkula, Sami Lopakka, Sami Kukkohovi, Vesa Ranta, Taneli Jarva. Kovia jätkiä. Buried Alive. Ja nyt uusita painoksena. Ja sitten tuttuun tyyliin. Ruvetaan kuuntelemaan. Kiitos ja näkemiin.